Googlen Chromecast on ollut markkinoilla jo monta vuotta, ja se on varmasti monille teistä tuttu laite. Alkuperäisen Chromecastin idea oli hyvin yksinkertainen, eli siis tuodaan vanha ei-älytelkkari tai hidas älytelkkari nykyaikaan laitteella, jota voi ohjata älypuhelimella ja jonka kautta voi katsella esimerkiksi striimauspalveluita. Tämän toteutuksen suurin ongelma on älypuhelimen kautta ohjaus. Kaukosäätimiin tottuneelle ihmiselle tämä ohjaustapa on hyvin vaikea opetella, ja minä voin sanoa tämän näin ihan kokemusta, kun minä olen ollut tätä opettamassa usealle eri ihmiselle, jotka ei ole tekniikkaharrastajia. Tässä on uusi versio Chromecastista, joka korjaa tuon ongelman. Nyt tämän laitteen sisällä on Google TV, joka toimii siis samaan tapaan kuin älytelkkareiden omat käyttöliittymät, ja sitä voi ohjata mukana tulevalla kaukosäätimellä. Minä olen testannut uuden Chromecastin 4K-laiteversiota nyt useita viikkoja, ja nyt on aika käydä läpi minun kokemukset tästä laitteesta. Uudesta Chromecastista on nyt tarjolla kaksi eri versiota, on HD-versio ja 4K-versio. Ainoa ero näiden kahden laitteen välillä on resoluutiossa. 4K-resoluution malli kannattaa ostaa vaan, jos sun television paneeli on 4K-resoluutioinen, muussa tapauksessa sä maksat ihan turhasta. HD-versio puolestaan tukee Full HD ja on ihan täysin riittävä normitelkkareille. Hinnat näillä malleilla on 72 ja 43 euroa. Molemmat mallit tukee Dolby Visionia, HDR10 ja Dolby Atmosta, eli kaikki nämä uusimmat teknologiat on tuettuna. Pakkauksessa tulee mukana laitteen lisäksi kaukosäädin paristoineen, virtakaapeli ja virta-adapteri pistorasian kytkemistä varten. Kumpikaan näistä uusista versioista ei tue USB-virtaa televisiosta, eli siis se pitää olla kytkettynä aina suoraan verkkovirtaan. Molemmissa uusissa malleissa on tuki Google Assistantille, eli siis ääniohjaukselle. Tämä on ihan kätevä ominaisuus niille, jotka sellaisen haluaa. Mutta meille muille tätä ominaista tungetaan kurkusta alas niin kovasti, että käyttöönottovaiheessa me en päässyt vain yksinkertaisesti eteenpäin ilman tämän ominaisuuden käyttöönottoa. Jälkikäteen tämän onneksi saa otettua pois päältä asetuksista, mutta se pitää vielä erikseen käydä tekemässä. Käyttöönotto oli muilta osin suht yksinkertaista. Käyttöönoton tarvittiin vain Android- tai iOS-puhelin, johon on asennettuna Googlen Home-sovellus. Tämän Home-sovelluksen kautta sitten määritettiin käytettävä Google-tili ja muut asetukset. Varsinaisessa käytössä kuitenkaan puhelinta siis ei tarvitse. Sitä voi käyttää, mutta sitä ei tarvitse. Kaiken puolin oikeastaan käyttökokemus tällä uudella Chromecastin versiolla on erinomainen. Mulla ei ollut minkäänlaisia ongelmia ja kaikki toimii nopeasti ja sulavasti. Kaikki markkinoilla olevat striimauspalvelut on mahdollista asentaa tähän laitteeseen, eli siitäkään ei siis jää homma kiikastamaan. Ja erityisesti 43 euron hintainen HD-malli on erittäin mainio laite hintaan nähden. Sillä saa siis helposti lisää elinvuosia vanhalle televisiolle, joka muuten ei välttämättä enää täyttäisi sun tarpeita. Suorituskyky on oikeastaan ainoa sen halvemman mallin osa-alue, josta minä en voi 100% varmasti mennä sanomaan mitään, koska se voi luonnollisesti olla erilainen verrattuna tähän 4K-malliin, mikä mulla oli testissä. Yhteenvetona Google TV-versio Chromecastista täyttää täysin tällaiselle laitteelle esitetyt vaatimukset, ja tämä on kaikin puolin hyvä laite. Me voin kyllä lämpimästi suositella tätä. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!